Se oli vahinko. Ei oo! Eikö mä en tajunnut, että sä olis tullut ekana? Hei. Haluatko tulla uudestaan kotiin? Mennään ulos ja tullaan kotiin. Kumpi on ensin? Kato, sulla on kengät ja mulle ei oo. Otetaan kilpailu. Kumpi on ensin ulko-ovella? Joo. Yeah.
Mikä? Maito loppu. Ihan kuin tuosta. Hei, käykö tänä maito? Tylli. Tylli. Ehkä se oli enemmän kyse hellyydestä. Käykö maa tämä maito? Joo. Eikö halua? Voi kulta. Maidon jälkeen mummi kelaa. Kulta nyt syödään. Tiedätkö maidon? Voi nyt on halua. No niin. No miten hän arvioi tutkimusryhmänsä? Käyttäytyvätkö? Musta tää on ihana. Ja siis mä olin suunnitellut myös, että mä sanon niille, että tää on, että te olette kaikki ihania. Se oli siis käsikirjoitettu. Oli. Joo. Mutta siis mä oon oikeesti, aina kun mä ajattelen tätä ryhmää, niin mä oon tavattoman innostunut. Joo. Niin mä olin siihen seuraavaan kokoukseen niin tästä näistä luvista ja oikeuksista. Mm. Silloin on myös tärkeää tämä, että tämä meidän ikään kuin ryhmän sisäisen kommunikaation dokumentointi, koska mun mielestä se olisi kiinnostavaa. Mm. Mutta sitten tietysti kysyä, että jos joku ihminen on kauhean tuntee olonsa epämukavaksi kameran edessä. Näitä etäkokouksia ei juuri kannata, kun se ääni on niin kauhean. Hmm. Mutta joku vaan sellainen yksi tilanne kannattaa, kyllä. Mutta semmoinen, että syntyy myös semmoinen tavallaan se jonkunlainen metanarratiivi. Ymmärrätkö tästä prosessista, että ei vaan ole, että dokumentoi sitä työpajaa tai näyttelyä tai muuta, vaan että siinä on myös se semmoinen tämän ryhmän prosessi tulee jollakin lailla. En tiedä kuinka paljon.